Terveysala on yksi maailman johtavista tulevaisuuden kasvualoista. Suomessa on tehty hienoa työtä sen eteen, että myös Suomi pääsisi hyötymään tästä kasvavasta markkinasta. Meillä on samanaikaisesti avautumassa hienot mahdollisuudet EU:n tasolla, kun EU:hun ollaan rakentamassa uutta terveysdatan hyödyntämisen eurooppalaista toimintaympäristöä. Mallia otetaan suoraan suomalaisesta ympäristöstä. Nyt jos koskaan me tarvitaan uusi terveysalan kasvustrategia, jotta me kyetään hyötymään tästä muuttumasta toimintaympäristöstä, joka tarjoaa meidän toimijoille vielä suuremmat toiminnan skaalausmahdollisuudet.